No niin, tässä iltaa vietellään ja Ulla korjailee noita kalliita Haltin housujaan, jotka hän kävi tätä reissua vartavasten ostamassa Jyväskylän Sportiasta. Maksoi niistä sitten ihan kohtuu summan ja 5 päivää mentiin ja näin pääsi käymään. Että. Niin joo, yhtään ei harmita, että 60 maksoi näistä housuista ja oisin sen kuitenkin ehkä säästänyt, jos mulla olisi kerrottu seuraavaa, mitä Anni kokeneena Sportian myyjänä tässä kertoo. Joo, että meitä on ohjeistettu tosiaan tälle, että kun siihen asiakas tulee innoissaan uuden ostoksen kanssa kassalle, niin kerrotaan tavaroita pakkaillessa pussiin, että muistathan, että nämä Haltin vaatteet on hyvä pestä nestemäisellä pesuaineella, ettei se pulveri tuki niitä kalvoja ja mielellään ei käytetä sitten myöskään huuhteluainetta. Tai siis oikeastaan en muista, taisi olla, että ei missään tapauksessa huuhteluainetta. Ja sitten ennen kaikkea tämä tärkein pointti, muista säästää kuitti. Ulla, muista säästää kuitti, koska Halti antaa tuotteilleen vuoden valmiste- ja materiaalitakuun. Eli noin ei pitäisi päästä käymään, että saumat itsestään rikkoutuvat. Silloin tuottamaan Haltin tuotteen välittömästi myymäläämme ja me lähetämme sen reklamaation kautta sitten Haltin tehtaalle, josta Halti hyvittää meille tämän tuotteen hinnan. Tai sitten sinä saat uuden Haltin tuotteen tilalle. No, ei ne nallekarkit mene aina tasa.